Katsopas, mitä täältä löytyy? Täältä löytyy Leena. Moi Leena, mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu erinomaisen hyvää. Onko sä ehdolla näissä kuntavaaleissa? Mä olen Espoon ehdokkaana numerolla 153. No mikä se Espoossa on tärkeintä näissä vaaleissa? Espoossa on tärkeintä säilyttää Espoon itsenäisyys. Espoon itsenäisyys? Niin, ja Espoossa täytyy myöskin säilyttää Espoon kulttuuriarvot, tukea monimuotoista yrittäjyyttä ja tukea myöskin tällaisen hyvän ja elinvoimaisen ympäristön kehittämistä. Ok, mikä sulla on sitten ykkösjuttu näissä vaaleissa? Mikä on se kaikkein tärkein juttu, mitä sä rupeat tekemään valtuustossa? Ihan selkeästi uusien yrittäjien tukeminen, uudenlaisen yrittäjyyden tukeminen ja itsensä työllistäminen on ehdottomasti tärkeämpiä tässä kohdassa, kun esimerkiksi Nokialta irtisanotaan ihmisiä ja ne etsivät uutta työpaikkaa ja pyrkivät jollain tavalla saamaan leipää pöytään. Jes, eli sä oot Leena Hoppani ja Espoosta, ja millä numerolla? 135. 135, kiitoksia. Kyllä. Kiitoksia.